Näiden bileiden hän piti olla jo jonkin aikaa sitten, mutta päättäjät päästi toisin. Se on byrokratia, kun kusee vapaan ihmisen kenki, kusee täyteen. Joo, ollaan tultu tänne Vapaa Nekala -tapahtumaan, tänne Nekalan Lampipuistoon. Täällä on tällainen eräänlainen mielenosoitustapahtuma, jossa puolletaan ihan kansalaisten oikeuksia saada käyttää näitä meidän yhteisiä julkisia tiloja ihan ihmisten omaan ilonpitoon ja virkistykseen. Katsellaan hieman ympärillemme, mitä täällä tapahtuu. On tulossa helvetin hyvät bileet. On tulossa helvetin hyvät bileet. On tulossa helvetin hyvät bileet. Joo. Siellä yksi kaveri maalaa. Tohon rantaan jotain ihmettä luo. Se oli paljon paremman näköinen teos, eli kun sä siihen laitossa saatanan hinttiä sinistä. Oi katsomaan se sinut päiväs koittaa. Yön uhka karkoitettu on jo pois. Ja aamun kiuru kirkkaudessa soittaa, kuin itse taivahan kansi soit. Yön vallat aamun valkeus jo voittaa, sun päiväs koittaa. Nekala 2014 tapahtuma täällä Nekalan Lampipuistossa. Koko tilanne lähti siitä, että Tampereen kaupunki kielsi tällaisen tapahtuman täällä järjestettäväksi. Ja tämä nyt olisi täällä jo aikaisemmin tehty, joten nyt kyseessä onkin protesti- ja mielenosoitus. Ja porukka on tänne puistoon nyt sitten saapunut todellakin monipäisin joukoin. Niin, tässä vieressä Roosa Meriläinen. Mitä mieltä saat tämmöisestä tapahtumasta, jolle ei ole virallisesti annettu minkäänlaista lupaa? No, Vapaa Nekalahan yritti järjestää ihan virallisesti ja oikein. Kaupungin kiinteistö toimii kaikista maailman tahoista niin viime hetkellä niin kun estetään tapahtuman ja kun tämän paikan luvan, mutta eihän tässä sinänsä muuten mitään luvatonta. Nyt tää on niin kun mielenilmaus ja mihin kuuluu musaa ja puheita ja meininkiä ja se on just hyvä. Eli tietynlainen kansalaistottelemattomuus on aina tervetullutta. No muutenkin, mutta eihän tämä ole kansalaistottelemattomuutta. Tämä on nyt mielenosoitus ja mielenosoituslupa on ihan perusoikeus ihmisillä. Niin Suomessa on mielenilmauksen vapaus, onneksi vielä toistaiseksi ainakin. Sä oot tullut tänne ihan viihtymään, et mitenkään niin kuin missään poliittisessa roolissa, vaan ihan hengailemaan niin kuin muiden mukana. Joo, mä olin tullut tänne muutenkin hengailemaan, kyllä mä oon luvannut pitää nyt myös pienen puheen tuossa 5 jälkeen, kun mä täällä kerta oon. Mutta että mä olin täällä viime vuonnakin, silloin kun tää oli vielä, silloinhan tässä oli luvat kunnossa. Et nyt on vähän eri meininki, mutta totta kai. Mä oon nekalalainen itse, mä oon ollut perhepäivähoidossa tuossa lavan takana olevassa talossa ja mun porukat asuu vähän matkan päässä. Kyllä mä tunnen tätä nekalalaista keskiluokkaistakin omakotitalomeininkiä. Kyllä mä tiedän, kun ihmiset järjestävät pihajuhlia, niin sielläkin alkoholia juodaan. Tää on meidän pihajuhlat. Tää on ihmisille, joilla ei oo sitä omaa pihaa. Ei oo mautonkoista kaasugrilliä. Ei voi kutsua kavereita kotiin. Niin sitä varten on olemassa puistot. Tämmöisen tapahtuman kieltäminen tapahtuu ilmeisesti ihan virkamiestasolla, että siinä ei periaatteessa minkäänlaisia poliittisia sidonnaisuuksia mihinkään suuntaan. Ei, en tiedä mitä kulisseja sitä on puhuttu, mutta kyllä mä tiedän monia poliitikkoja, jotka on sanonut tämän tapahtuman mahdollista ihan normaaliin tapaan, että kyllä tämä virkamiespäätöksellä sitten meni. Kyllä. No, koetaan nyt viihtyä täällä ja toivotaan, että homma pysyy jollain lailla käsissä. Tuossa kuulemma poliisikin kävi toivottamassa mukavia niin sanottuja festareita, jotenka
ilmeisesti me ollaan ihan hyvissä käsissä täällä. Joo, kyllä poliisi suhtautuu ymmärtäväisesti mielenotuksiin. Heidän tehtävähän on pitää huolen kansalaisten mielenilmaisuoikeudesta. Ja järjestöt on luvannut, että sitten kun 10 kello koittaa, niin täällä puretaan kammat, että tämähän loppuu aika lyhyen. Että ei nekalalaisilla pitäisi olla suurta muistutettavaa. Mä asun itse aivan keskustassa Pussitaliapuiston naapurissa ja kyllä viime yönä meille ainakin kaikui ainakin 3 asti yöllä sellainen iloinen ihan vapaa festaritunnelma Aaltosen puistosta. Kiitoksia kovasti Roosameriläinen tästä. Hauskaa päivää. Kiitos. Näin. Joo, täällä Vapaa Nikola tapahtumassa edelleenkin. Tässä on meillä haastateltavana paidanmyyjä Tittiina, terve! No terve! Tää Tittiina on sun ihan oikea oma nimi. Joo, tää on ihan oikea oma nimi, että Suomen ainut. Suomen ainut Tittiina, en epäile ollenkaan. Sä oot tässä myymässä nyt näitä paitoja. Onko hyvin kauppa käynyt? No kyllähän tää käy, että mä supportaan tätä meidän Vapaa Nikola yhteisöä ja mun mielestä on niinku hienoa. Tää on mun panokseni tähän, että mä autan tässä paitamyynnissä. Tässähän tällä periaatteellisena järjestäjänä on joku yhdistys. Kuulutko se tähän porukkaan? Kyllä, olen 32 asteen kunnioitettu jäsen. Ja mikäs tää yhdistys oli nimeltään? Vapaa Nikola ry. Mitäs toi alkukesän päätös, tuolta kun tuli päätös kaupungilta, että tapahtumaa ei saa järjestää, niin millaisia fiiliksiä se siinä kohtaa herätti teidän yhdistyksen väessä? Se harmitti, koska ajateltiin, että me ollaan nyt koitettu kaikki mahdolliset säännöt, saatiin niinku järjestetymään viime vuonna. Mahdollisimman monta järkkäriä, mahdollisimman noita huusseja ja vessapaikkoja. Että se oli tosi harmi juttu, että ei tätä niinku laillisesti saatu järjestää. Mutta eikö tämä ole vähän helpompaa, kun nyt tässä ei tarvitse olla niitä järkkäreitä eikä tarvitse järjestää vessoja? Tämähän on ihan selkeä mielenosoitus, niin nythän tässä periaatteessa niin säästää rahaa yhdistys. No vessathan meillä on. Eli olemme kyllä hoitaneet, että naapureiden pihoille ei mennä. Toivotaan, että ei kukaan sinne mene näissä lähituntejen aikana. Että kyllä me itse arvostetaan tätä Nikola-aluetta niin paljon, että halutaan, että ihmiset kunnioittaa myöskin tätä muita asukasta täällä. Osaatko sanoa, mihin asti tässä tätä niin sanottua virallista ohjelmaa vielä pyöritellään? Siis musiikki loppuu kello 10. Se on sovittu joka vuosi, niin se on joka vuosi tapahtunut. Että emme häiritse naapureita ainakaan metelillä enempää. Että toivottavasti kukaan ei häiritse näitä naapuriasukkaita sitten myöskään tämän alueen ulkopuolella. Että toivon mukaan kaikki sujuu kivasti. Näin toivotaan. Minäkin tosiaan toivotan oikein mukavaa illanjatkoa tässä ja toivottavasti paitakauppa käy. Kiitoksia. Kiitos. Keikka. Sä olet mun keikalla. Joo. Aivan loistavaa settiä. Sä vedät ihan niinku hatusta noin. Joo. Jumalauta. Tilanteen mukaan. Silleen, että mitä. Maailmahan on täynnä, tai oikeastaan hetki on täynnä biisin aiheita. Ei siinä niinku silleen, mutta kannattaa tulla vaan se mitä näkee. No niin, terve Katariina. Päästiin ihan tänne oikein backstage-alueelle näissä tapahtumissa. Mikä sun rooli on tässä Vapaa Nikola yhdistyksessä? No mä oon tänään yhteyshenkilö lähinnä poliisille siis, eli jotta poliisi pysyy kartalla, mikä tää tapahtuma on ja muuta, niin mä oon heidän kanssa yhteydessä. Ja mä olin myöskin se henkilö, joka ilmoitti poliisille tästä tapahtumasta. Poliisihan täällä on pari kertaa pyörähtänyt, onko niillä ollut mitään huomautettavaa vielä asiasta? Niillä ei ollut yhtään mitään huomautettavaa. Ainoa asia oli, että tuo valkoinen pakettiauto oli väärässä paikassa. Mitään muuta ei ole ollut, sekin on nyt hoidettu, että ei ole mitään häiriöitä ollut. No, mun mielestä on mielenkiintoista, että me saadaan järjestää yleinen kokous, jossa me soitamme musiikkia, nautimme musiikista, nautimme puistosta ja kesäpäivästä, mutta festivaalikäyttöön tämä ei olisi mahdollista tässä puistossa. Eli siis me ei olla saatu kaupungilta lupaa. Olen itse hakenut kaupungilta lupaa tämän puiston käyttöön festivaalitarkoituksiin, mutta sitä ei meille herunut. Mutta toisin on sitten, että mielenosoituksen saa yleisen kokouksen järjestää julkisessa puistossa ja meillä on sisältö käytännössä sama. Täällä on aika mukavasti porukkaa nyt kerääntynyt. 10 loppuu siis soittokuulemma. Ja kuinka paljon sä arvelisit, että tässä illan mittaan vielä saadaan tänne väkeä?
Mä veikkaisin 100–200 ehkä. Hyvin vaikea arvioida. Mitä sä tuumit tuosta naapureista tuossa? Tuolla ainakin on ikkuna auki, että ilmeisesti sielläkin joku osaa nauttia tässä tapahtumasta, eikä ainoastaan olla sitä valittamaan. No itse asiassa tää, joka pitää ikkuna auki, on itsekin tavallaan mukana tässä toiminnassa, että ihan kaikki naapurit ei ole niinku suoraan tätä vastaan onneksi.